Joo, hyvä ystävä. Tervetuloa mukaan ohjelmasarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä kysymys on äärettömän tärkeä kaikkien seurakuntien kannalta, koska nykyään havaitsee, kun seurakunnissa käy, että siellä on pääasiassa ikäihmisiä ja hyvä niin, että on. Mutta kun heistä aika jättää, niin saadaanko nuoria tilalle? Nuoret käyvät kyllä esimerkiksi luterilaisen kirkon rippikouluissa, mutta sen jakson jälkeen niin aika monet isosenakin toimineet niin eroavat kirkosta, mikä on aika ällistyttävää ja on aika kysyä, että minkä takia ne lähtevät. Ja kyse vastaus on siinä, että koska kirkko ei usko itse Jumalan sanaan, eli kävi samalla lailla kuin paratiisissa Eeva ei uskonut Jumalan sanaan, niin hullustihan siinä käy, että eikä nuoret viitsi olla sellaisessa järjestössä, joka ei usko omaan kirjaansa ja aatteeseensa. Ja nuoret heti huomaavat, että onko nämä tosissaan vai onko nämä tekopyhiä. Ja ne tekee sen johtopäätöksen, että nämä on tekopyhiä, koska ne opettaa teististä evoluutiota eli darwinismia. Ne opettaa Jumalaa, joka olisi käyttänyt 4000 miljoonaa vuotta ihmisen luomiseen. Niin ei semmoisessa niin kuin järjestössä voi olla, joka ei usko itsekään siihen Jumalan ilmoitukseen, joka on ihmisille annettu Jumalan sanassa eli Raamatussa. Tämän takia on palattava takaisin Raamattuun ja mehän olemme Jumalan kuvia niin kuin Raamatun mukaan ja se on se ensimmäinen totuus, mikä pitää paikkansa, että ihminen on Jumalan kuva. Ihmisellä on superhienot aivot ja ihminen on tietoinen itsestään. Ihminen ei ole ainoastaan tietoinen, vaan hän on myös tietoinen itsestään. Ja tämä erottaa meidät eläimistä. Ja se, että meillä on niin massiiviset aivot, niin sillä ei ole mitään darwinistista selostusta, koska kun synnytys tapahtuu, niin sieltä on vaikea tulla ulos, koska pää on niin iso ja se onnistuu, koska aivojen nämä laatat, mitä luut on laitettu silleen, ne menee vähän niin kuin kasaan, että sieltä pääsee just ulos. Sitten minkä takia niin kuin tällainen haittatekijä, suuri haittatekijä olisi niin kuin evoluutio tuottanut, että ei tahdo päästä sieltä synnytyskanavasta ulos. Sitten ne väittää, että ja sitten parin ensimmäisen elinvuoden aikana niin aivoissa tapahtuu niin runsasta kasvua, että 50% äidinmaidon energiasta menee pelkästään aivojen kasvattamiseen, että ihmisen lapsuushan on pitkä, että jos verrataan vaikka simpansseihin, niin kuin evoluution kannattajat väittää, että me ollaan 99% simpansseja, mikä ei tietenkään pidä paikkaansa, niin nehän jo kiipeilee puissa parin vuoden ikäisinä, mutta ihmisen lapsuus on pitkä, että ei se niin kuin tuosta vaan lähde, että me poiketaan täysin eläimistä ja varsinkin aivojen osalta. Rakensivatko aivosi itse itsensä? Hätäpäissään ne sanoo, että aivot rupesi kasvamaan suuriksi, kun ihminen oppi grillaamaan lihaa, niin siinä ei voi muuta kuin nauraa, että grillaamalla lihaa ja ahmimalla lihaa, niin ei saada suurempia aivoja, mutta saadaan huonot munuaiset, että ei tämä teoria toimi. He väittävät, että tällainen ylenpalttinen proteiinien tunkeminen elimistöön niin kuin olisi tuottanut aivot, mutta se osoittaa, että he ei ymmärrä tästä ihmisen fysiologiasta mitään, koska ihminen pystyy käsittelemään päivässä painonsa verran lihaa. Eli jos mä painan 85 kiloa, niin mä voin syödä 85 kiloa hampurilaisen ja mä pystyn sen käsittelemään, mutta jos mä syön jonkun tuplaburgerin, niin se toinen 85 grammaa niin muuttuu sitten läskiksi. Eli ei siitä ole niin mitään hyötyä. Elimistö on ohjelmoitu käsittelemään päivässä saman verran lihaa tai proteiinia kuin mitä se painaa. Että semmoinen, että jos söisin kilon pihviä joka päivä, niin mä kuolisin. Munuaiset sanois sopimuksen irti, että tämmöiset väitteet, mitä tuolla yliopistossa jotkut esittää vakavalla naamalla, että ihmisellä on isot aivot, kun se oppii ahmimaan lihaa ja tuli paljon proteiineja ja ne kehitti aivot, niin tämähän on hassutusta. Se on pelleilyä toi, mitä tuolla esitetään tuolla yliopistossa. Tämä on taas yksi alkuperätarina, että muista aina, että alkuperätiede on sadun kerrontaa ja sitten tiede on tiedettä.
ne pidetään ne erillään, että kaikki nämä alkuperätarinat alkuräjähdyksestä, alkuliemestä, alkuihmisestä, alkusolusta, ne on roskaa. Ja alkuperätiede ei ole tiedettä, vaan se työnnetään tonne. Se on yhtä kaukana tieteestä kuin itä on lännestä. Että tämä on se tärkeä prinsiippi. No ne väittää, että ihmisen aivot rakensi itse itsensä. No meidän aivoissa on näitä tämmöisiä erilaisia kontakteja niin kuin satumainen määrä. Se on miljardia kontaktia eri solujen välillä, niin kuin tuosta kuvasta näkyy. Ja se kontakti tapahtuu sekä sähköisesti että kemiallisesti. Että jos asentaja saisi asentaa sun aivos niin, että se yhden tuommoisen kontaktin aina stöpselin työntää sisään niin kuin oikeaan paikkaan, niin aina 1 sekunnissa 24/7 asentaisi sun aivoja, niin ilta menisi 32 miljoonaa vuotta sun aivojen asentamiseen, että kukaan ei tiedä, kuka nämä aivot asensi, puhumattakaan siitä, että me tiedettäisiin, miten ne toimii. Että me tiedetään aivojen rakenteesta aika paljon, mutta meillä ei ole harmainta aavistustakaan siitä, että miten ne toimii. Tämä on niin kuin paradoksi sinänsä. Mutta missä se aivojen niin kuin kytkentäkaavio oli, sehän piti sinne yhteen hedelmöityneeseen munasoluun tiedostoihin, epigeneettisiin tiedostoihin ohjelmoida, sen on valtava tietopaketti. Ja sitten se, että mistä se asentaja tuli, kuka asensi nämä aivot, niin tämähän selvii Raamatusta, että siellä lukee, että sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa, äidin kohdussa. Että ainoa, mikä on musta hyvä selitys tälle, että kun pitäisi asentaa tämmöinen tietoverkko, jos on niin kuin miljardia kontaktia, niin aina 1 kontakti sekunnissa, niin sähköasentaja tekisi se, jos 32 miljoonaa vuotta, niin eikä kenelläkään ole aavistustakaan, miten se tapahtui, niin musta se on aika hyvä selitys psalmissa, että Jumala kuto meidät kokoon äidin kohdussa, niin se on vakuuttavaa. Hän siihen pystyy, kukaan muu ei siihen pysty. Kuka johtaa eliön, elinten ja solujen orkesteria? No kuka sitten johtaa tätä solujen orkesteria, että täällähän on näitä tiedonvälityskanavia, koko ajan tieto siirtyy paikasta toiseen, tietoja käsitellään, dataa käsitellään munuaisten toimintaa, maksan toimintaa, aivojen toimintaa, automaattisen hengityksen toimintaa, automaattisen sydämenlyönnin toimintaa. Siellä on valtavasti fysiologisia takaisinkytkentäjärjestelmiä, eli se niin kuin kaikki pelaa niin kuin samassa orkesterissa, että kuka on se orkesterin johtaja, missä se tieto käsitellään ja miten sitä muokataan ja miten me yleensäkään pysytään hengissä, niin lentokoneen ohjaamokin, joka tuossa kuvassa näkyy, niin on naurettavan yksinkertainen verrattuna siihen, mitä 24/7, niin on tämä koko kontrollijärjestelmä ihmisessä, joka mahdollistaa elämän täällä, niin miten se kehittyy? Miten kehittyy tämmöiset monikerroksiset takaisinkytkentäjärjestelmät, jotka tapahtuu niin kuin molekyylien välityksillä ja sitten tulee takaisin syöttö ja muutos. Ja ei tietenkään tämmöinen voi niin kuin noppaa heittämällä tai rulettiin pyörittämällä kehittyy mistäkään molekyyliliemestä tämmöiset järjestelmät, jotka kontrollijärjestelminä on mykistäviä, paljon hienompia kuin mihin ihminen pystyy. Me voidaan vaan ihailla niitä, niin tämmöisen opettaminen, että tämä niin kuin itsestään syntyisi mutaatioiden ja valinnan avulla, niin se on suorastaan rikollista. Että ei tämmöisiä pidä mennä väittämään, koska nykyään me tiedetään niin paljon. Jos Darwin kirjoitti kirjansa vuonna 1859, niin sen niin kuin tavallaan ymmärsi siinä ajassa, mutta se mitä me nykyään tiedämme, niin se kumoo tietysti Darwinin opin totta kai, niin, mutta minkä takia siitä pidetään kiinni, niin huomaa syyt on poliittisia. Ne on yksinomaan poliittisia ja niiden tavoite on sulkea Jumala pois meidän yhteiskunnastamme. Ei se sen monimutkaisempaa ole. Ja sitten ne seurakunnat, jotka opettaa tätä ateistien poliittista satua itseään luovasta maailmasta, niin ne samalla edistää vauhdilla sitä, että nuoret jättävät seurakunnat tästä johtuen. Eli kannattaisi opettaa, että luominen on ilmeistä, niin kuin roomalaiskirjassa sanotaan, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen tekojensa tarkataan. Ja mitä siitä seuraa, heillä ei ole mitään, millä itseään puolustelevat, kun he ei niin kuin kunnioita Jumalaa,
vaikka he tavallaan niin kuin sydämessään kumminkin tietää, että kyllä tuossa varmaan joku suunnittelija on, mutta ei me sitä niin opeteta ainakaan nuorille, ettei ne vaan tulisi uskoon. Ja sitä ei saa opettaa edes rippikoulussa. Mäkin olin jossakin seurakunnissa, niin pyydettiin, uskovat papit pyysi rippikoululaisille opettaa näitä. Ja mä sain porttikellon, koska ne tuli uskoon ne riparilaiset, niin vanhemmat sai kauhukohtauksen, kun rippikouluun käyneet nuoret tuli uskoon, niin sitten tuli porttikielto, että ei saa puhua tästä luomisesta nuorille, koska nehän heti hoksaa. Mä oon sanonut näissä jaksoissa, että nuoret on fiksuja, älykkäitä. Niillä ei ole tavallaan niin kuin mitään hävittävää, ne ei voi saada potkuja virasta, kun ne ei ole missään virassa, niin ne ottaa vastaan tämän ja ne hoksaa heti, kun ne saa kuulla tänne, että totta kai Jumala on olemassa ja Jumala on luonut nämä järjestelmät. Et sen takia kouluissa ei saa tätä opettaa eikä rippikoululeirillä, koska se on ilmiselvää ja siinä tullaan uskoon ja on olemassa tahoja, jotka koittaa estää sen, että nuoret eivät tule uskoon. Mistä Punarinta sai kvanttikompassin? Kuka opetti kutojalinnulle pesäkorin punonnan? No näitähän on luonnossa vaikka kuinka paljon näitä Jumalan luomistyön ihmeitä. Mulla on semmoinen sarja, kun eläimet opettavat TV7 arkista, voi katsoa, että siellä on muun muassa tämä punarinnan kvanttikompassi, että punarinta suunnistaa kvanttikompassin avulla, että sillä on yksi sellainen molekyyli tuolla aivoissa, joka pystyy niin kuin toimimaan samalla tavalla kuin kompassin neula. Ja se aistii maan magneettikentän voimakkuuden ja suunnan, niin se tietää niin kuin GPS-navigaattori sen positionsa, paikkansa aina, oli sitten sato tai paisto tai sumu tai sadetta tai mitä, niin se tietää koko aika missä se menee. Ja niin se suunnistaa sen kvanttikompassin avulla ja se pystyy sen molekyyli, joka kryptokrominin, joka siirtää nämä elektronit toisistaan niin kuin kompassineulaksi, niin se pystyy tekemään sen tempun. Sitä ei fyysikot laboratorioissaan pysty niin kuin toistamaan. Että se on niin kuin uskomatonta, miten tämä vaan niin kuin tapahtuu. Tai sitten ajattelee, että tämä kutojalintu, joka kutoo tuommoisen hienon pärekorin tuonne puusta roikkumaan, jonne se tekee pesän, niin mä oon nähnyt Afrikassa, kun ne tekee näitä, niin jotkut tekee yksin, jotkut kaverin kanssa, niin ne pujottaa tuommoisen taidokkaan korin. Et kuka opetti näille kutojalinnuille pesäkorin punonnan, niin kävikö ne jonkinlaisen ammattikoulukurssin, että missä tämä tehtiin? Ei, se on niiden perimään ladattu epigeneettiseen tiedostoon todennäköisesti semmoinen softa, joka otetaan käyttöön, joka tekee tämän korin punonnan mahdolliseksi, että tällaisia niin kuin kannattaa kysyä, että mistä se sai tämän taidon tehdä tuommoisia taidokkaita koreja. Eli kyllä niin kuin roomalaiskirjassa, kun sanotaan, että se mikä Jumalasta voidaan tietää, kun hänen tekojensa tarkataan, niin kyllä se niin kuin on todella ilmeistä, että sun kannattaa niin kuin luontoa tutkimalla, mikä on kivaa, että mä rakastan eläimiä ja luontoa ja tutkin niitä mielelläni ja sen takia mä tein sen sarjan Eläimet opettavat TV7, niin kannattaa näitä kysyä sitten opettajalta, että opettaja, että mistä punarinta sai kvanttikompassin tai kuka opetti kutojalinnuille pesäkorin punonnan. Näitä on vaikka kuinka paljon, että luonto on täynnä tämmöisiä made in heaven juttuja, että ota niitä esiin ja sä voit iloita niistä ja kiittää Jumalaa tästä nerokkuudesta. Ja Jumala on myös hauska, että Jumalalla on huumorin tajua ja on kiva tutkia Jumalan suuria ihmeellisiä tekoja luonnossa. Tai jatketaan seuraavassa jaksossa. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta noin 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.